Opetusteknologian käyttöönotto sai vauhtia Hämeenlinnan kouluissa vuonna 2009, jolloin 6 pienempää kuntaa liittyi Hämeenlinnan kaupunkiin. Muutosta ryhtyi ohjailemaan uusi opetusteknologiapäällikkö Jari Harvio. Hallinnollisesti ajateltiin, että pitää yhtenäistää ihan tasa-arvonkin takia niin kaikille alueille, uuteen Hämeenlinnaan, kaikille kouluille yhtä hyvät palvelut, tietoliikenneverkot ja laitteet ja sisällöt, koulutukset. Jari Harviolla on luokanopettajan tausta, joten hän tiesi, että muutoksen täytyy lähteä opettajista, ei ylhäältä. Työ käynnistyi kaikkien koulujen haastatteluilla, joissa selvitettiin koko kentän tarpeet ja toiveet. Eka pilotin lähti näin, että kyseltiin rehtoreiden kautta rehtoreilta, että mitkä olisivat tämmöisiä pilottikouluja, että ennen kaikkea johdon pitää olla sitoutunut siihen hommaan, että se vie sitä laivaa siinä sitten eteenpäin ja tietää, mistä on kyse. Ja totta kai ne opettajat sitten on siellä luokassa ja sillä tavalla pilotin tekijöinä yhdessä oppilaiden kanssa ja näin, mutta se rehtori johtaa koulua. Haastattelujen pohjalta valittiin 4 pilottikoulua testaamaan ja raportoimaan kokemuksista. Jossain kohti myös johonkin pilottiin tarvitaan tiettyä osaamistasoa, jotta saadaan sitä raporttia myös siltä osin, että ymmärtää erilaisia teknisiä ratkaisuja ja niiden eroja. Toisaalta myös kaikella tavalla on hyvä huomioida, että samahan se on niin kuin arjessakin, että eri ihmiset osaa enemmän tai vähemmän hyvin käyttää niitä laitteita ja parhaat raportit ehkä siitä tuleekin, että jos on sanotaanko nyt vaikka 10 erityyppistä eri lähtökohdilla olevaa opettajaa testannut jotain sähköistä oppimateriaalia, niin ne raportit on hyvin erilaisia, mutta sitä nouseekin esiin se, että joku miettii visuaalista puolta, joku teknisiä ratkaisuja, joku ihan vaan sitä, että osaako käyttää sitä palvelua, että mistä pitää klikata ja mitä pitää kirjoittaa. Ja. Piloteissa nähtiin nopeasti, mikä toimii, mikä ei. Näin oli helppo korjata kurssia ja samalla kirjata omat tarpeet ja toiveet. Niin pystyttiin samalla kirjoittamaan tarpeita ja toiveita kilpailutukselle, että minkälaiset ominaisuudet on tärkeitä. Mitä pitää huomioida, että vaikka joku projektorin teho, miten se toimii luonnonvalossa, miten se jaksaa, että näkyy varmasti kaikki. Ja jos on yksi tai useampi käyttäjä eri opetustilanteessa, niin miten tämä laite reagoi. Ja tällä tavalla niin nämä auttaa hyvin paljon sitä, että sitten kun tekee tämän kilpailutusprosessin ja lähtee kirjoittamaan siihen näitä arvioitavia ominaisuuksia, niin nämä pilotit auttaa siinä erittäin paljon. Pilotit osoittivat myös sen, että motivoituneet opettajat ovat parhaita kehityksen vauhdittajia. Teknologian jalkauttaminen koululle kannattaakin tehdä näiden motivoituneimpien kautta, niin saadaan heti käyttöön. Ja sitä mukaan muutkin innostuu kyllä. Mutta mä en näe sitä hyvänä ratkaisuna, että viedään väkisillä joku laitekokoonpano luokkaan ja käsketään käyttää, jos ei ole halukkuutta. Mutta se voi se opettaja, joka ei ole lähtökohtaisesti innostunut, niin pikkuhiljaa kiinnostua siitä, että naapuriluokan opettaja tai naapurikoulun opettaja on kokeillut jotain ratkaisuja ja kehuu niitä sitten, että tämä toimii oikeasti vaikkapa tässä ja tässä äidinkielen opetuksessa ja palvelee sitä hyvin. Ja tällä tavalla sitten nämä muutkin rohkaistuu kokeilemaan näitä laitteita ja ne ei jää pölyttyyn seinille.